Harri pelaa boksi Sirvilatselle. Kovasti pyytää Sirvilatselle. Sirvilatsi pelaa itselleen tilaa. Ja häntä rikotaan ja sisään tulee vapaa potku. Nyt on Kimi hyvä paikka. Hyvä paikka. Tää voisi olla vaikka Teemu paikka. Mä en Teemu paikka tuota vasemmalta puolelta tulee. Siis ja joku toinen on siellä välissä sekä Myntti hämmentää. Juuso Aalto metrin lyhyempää kuin Henri Myntti. Niin yrittää pidellä siinä miestä kiinni. No niin, tuomari pelikäynti ja pallo liikkeelle nyt. Ei tätä jaksa kukaan enää nootella. Ja siitä lähtee. Teemu Mäki lähtee ampumasta. Teemu ammuu! Yes. Kukkulan kepa! Teemu Mäki ampuu pallon suoraan verkkoon! Aivan loistava laukaus Teemulla! Siinä on avattu KPV:n ensimmäinen maali! Ykkösessä kaudella 2006 Teemu Mäki on viimeksi nähnyt tommosen maalin, joka toi Beckhamin koostetta YouTubesta. Aivan loistava laukaus. Rauhala haastaa. Ja nämä Rauhala osaa. Domino näitä viime kaudella kakkossa. Ja nyt sinne Palosaari! Ei! Se ei ole kaukana. Se ei ole kaukana se tilanne. Puoli metriä ohi ehkä korkeinta. Kyllä, Santos Juuso Aalto on täällä vapaana. Jos Santos tulee vielä, pääseekö laukamaan? Hänellä on kova laukossa. Lähtee ampumaan siellä. Mylly liimaa tämän loistavasti. Se saadaan vähän Joonas Myllymäelle, taitaa olla ensimmäinen laukaus. Otettiin pallo keskitään. Taas voittaa Felixin, pelaa Sirpille hyvän pallon. Sirpi on aika yksittäisessä tilanteessa, mutta saa pidettyä palloa. Kenellä hän pelaa sen? Pelaa Palosaaressa sen laitaan. Nyt Kimi, laita keskitystä maalille. Siellä ei ole ketään. On Harri. Lauo Harri, lauo! Ja hän laukoo, mutta Mary liimaa tämän. Hyvä Harri. Ja kulmalle mennään. Nyt on kova paine. Ei ole täysin hätääkään. Nyt siinä vähän panikoidaan ja on auta tilanne, mutta mitä tekee? Oi! Mitäs sinne tapahtui, Kimi? Joo, mielellään näkisi aina näitä uusintoja, niitähän me ei tässä oikein nähdä, no mutta tuossa vähän... Jos Santos prässää häntä hyvin, mutta Gustafsson pelaa sinne hyvin linjan taksahan. Ahaa, Jermanin loistava syöttö Gustafssonille, hyvää pelinäosta. Mitä tekee Harri? Harri haastaa, tulee läpi sieltä, tuleeko vielä? Harri syötä jo, Kimi lauo, hei! Ja vielä, ei vielä, en tiedä mitä se tapahtuu, mutta siinä oli vähän haipakkaa. Teemu Mäki antamassa kulmaa. Nämä ovat jälleen niitä tilanteita, josta voi tulla maali tai voi tulla jotain muutakin. Sieltä heittää Mäki palloa luukulle ja en tiedä, pallo poppi ei mene, se on Marylla sillä sylissä, mutta Johan oli taas hässäkkä joukkueemme kapteenin Aki Sippilän kanssa, joten nämä kaverit tietää miten se tehdään. Tietävätkö he miten nostetaan KPV Veikkausliigaa, se nähdään tänä vuonna tai tulevina vuosina. Ja sitten ollaan valmiita lähettämään palloa taas boksiin, sieltä se lähtee. Kuka sen nousee tänään? Davran päähän tulee! Siellä! Se oli Felix. Felix on budepytissään maalin, Davda pohkee samalla tavalla kuin Honkaa vastaan pallonta kaukaa. Se putsataan, mutta nuori poika PS Kemissä viime kauna maalin tehnyt Felix Gustafsson laittaa näitä jatkoon sisään. Mun mielestä Kemi aika löysästi puolustettu Eiffiltä. Joo, oliko se Davda, joka voitti sen ekan pallon? Davda voitti mun mielestä ekan pallon. Ja siinä vähän löysästi ottivat tuota sen kakkospallon. Siku Böström muistaa ainakin Siisen hyvin tässä, jos tätä lähetystä katsoo, niin terveiset Sikulle ja kaikille HIK-henkisille. Siisen oli puskemassa tuota yhtä maalia, millä Nömmen Kalju tiputti nöyryttävästi HIK:n Tallinnassa muutama vuosi sitten, jolloin heillä pitää olla kaikkien aikojen neuvon. Mutta Josep Eli Grönruus lähtee ampumaan ja se tulee suhteellisen vaarallisen kutiin, mutta Mylly hyvin mukana ja se menee sitten selkeästi ohi maalin. Grönruusille paha virhe ja pääsee kopeen vastaujokkakseen. Davda haetaan sieltä linjan takaa, Davda saa pallon laidalla, jättää Vosille, se Vosi anna mennä. Ja nyt Vosi ammuu! Ja siellä! Onko paitsio? Taitaa olla paitsio. Harmin paikka. Harmin paikka. Pallo lähtee siitä. Se tulee pahaan paikkaan, mutta Henkka seivaa sen. Myllymäki syöksyy jälleen pallosta ohi sillä, mutta Henri Myntti on hereillä. Davda taistelee kakkospallosta siellä laidalla tällä hetkellä. Ja nyt pallo pelaa eteenpäin Vosille, ota Vosi se haltuun. Nyt on tilaa mennä, Irakli on myös menossa boksiin. Kimi tulee vähän kauempaa. Nyt voisi sinne nappi keskitystä jotain vastaavaa. Joo! Paitsiohan se oli, mutta olihan hieno pallo Vosilta sinne linjaan, että jos se Irakille oli kerännyt paitsio. Kolme hänen kimpussa, mutta hän vie pallon silti laita ja keskittää sieltä. Nyt on tilaa. Nyt on Palosaari lauu. Kimi syötä lauu Davda alapuolella. Ja mitä tapahtuu tällä kertaa? Sinne vähän peippaillaan. 16 rajalla. Rauhala. Siellä miehiä boksissa. Palosaari uudestaan laidalta. Palosaari laittaa pahan pallon ja siinä on Siisellä mahdollisuus avata hyvältä paikalta maalitili tälle kaudelle, mutta pallo hieman yli. Tää on laittu tuota. Laitisen Matti on tehnyt hyvää työtä, tekee kaikkia pelaajia. Nyt on hässäkkää maalilla! Murray sinne pääsee, Banner pääsee jatkamaan siitä, mutta suoraan on maalivahti Murrayn käsiin, jonne Vosi tekee sitä parhaaksi. Osaa! Vosi karkaa ihan täysin nyt Sirvi boksiin myös. Katso, mitä tapahtuu. Vosi ammu! Ammu Vosi! Ei! Murray torjuu sen.
Ja voisi ehkä vielä pallon takaisin itselle. Menee vähän kylttejä päin, mutta hän haluaa tehdä maalin. Hänellä on nälkä. Davide menee boksiin. Sinne on siellä on Sirpi. Huuhka, siellä on porukkaa. Vosi vähän kikkailee sille viihdyttää yleisö sinne takana. Vastaisyksessä Vosi tulee sillä fyysyydellä, mistä on puhuttu, juoksuvoimalla. Tulee väsyneistä toppareista ja puolustajista ohi. Nyt tosi Davide tällä lailla. Vosi, mitä tekee? Joo, sisällä ei kolme. Ihan puskista. Ei, mitä tapahtuu? Joo, se on paitsi, eikö vai Rike, mutta Rike, siinä melkoinen pommi Vosililta siihen vielä. Ihan puskista. Oskari, täältä katsomaan ihan selvästi oli viiva yli. Oli viiva yli, ei mitään, niin kuin, mitään kysymystä. Sillä meidän pannuhuone näyttää peukkoa, vaan oli viiva yli, katsotaan sitten.